Selkeästi Suomessakin yllättävä kauan se. Niinku elokuvissa.
Salmen ylhäältä päin olemme tulossa. Se Juuna. Laitat Salmi 10 pohjoisesta ja Laitat Salmen sai muuten ilmoitettu liikennettä Saimaveden. VTS, se menee Laitatsilla telakalle. Ei hätä. Joo, sinne niin. Ja kiinni heti. Siis käytännössä sitä sittenkin joo. On noita tosi rajuja. Tapaamiseen. Anteeksi.
Tarvitsee jelppiä sinne. Katsotaan nyt miten me saadaan nuo emät. Huutelee niin. Mitä? Minä. Joo, oli. Kyllä kävi säännön lailla, missä minä olin kiinni. Autas tällainen kuin puoli tuntia eri tavalla. Ammatinvalinta kysymys. Mitä muuta suorittaa koululla?
Pakaran salmessa.